Ja mitenkäs, minkälainen kuva sulle jäi tästä leirin onnistumisesta? Leiriä haittasi se, että Ruotsissa oli Lillamellare kuppen ja se vei varsinkin tuota Länsi-Suomesta ja Pohjanmaan tytöt sinne. Eli tässä ei saatu niitä kaikkia kovia tyttöjä yhteen, mutta leirin anti on se, että Itä-Suomen alueen tytöt, täällä on hyviä tyttöjä, Lappeenranta, Heinola, Lahti muun muassa. Ja tietenkin Kouvolan tytöt, niin he eivät ole tähän leiritykseen lähteneet mukaan, mutta nyt kun he näkivät täällä, mitä se on, niin he helpommin lähtee muillekin alueille. Eli heidät saatiin tutustuttua tähän ja se on minusta iso anti, jos he alkavat kulkemaan muilla alueilla näiden tyttöleirien mukana. Koska ehdottomasti he tarvivat, tyttöjä on painin parissa niin sen verran vähemmän, että he ehdottomasti tarvivat niitä omia omankokoisia vastuksia, eikä pelkästään poikien kanssa painia. Joo. No nyt näyttäisi sitten siltä, että juniorkare jatkuu. Vahvasti näyttäisi siltä, että tämä on onnistuneen kilpailun maku kaiken puolin. Miltä sinusta näytti tämä poikien niin kuin taso nyt tänä vuonna, että jos vedetään vaikka menneisiin vuosiin, no mihinkä muukaan verrata? Poikia tuli osa niitä huippuja, mutta meillä on perinteisesti aika ikähaarukka, niin kuin aika harvaksi nämä sarjat, eli on vain muutamia, niin se teki hieman epätasaisia matseja siitä, mutta olisin tietysti hiukkasen odottanut sitä kovempaa kärkeä, jotka valmistautuu SM:iin ja mahdollisesti Helsinki Openiin, niin enemmän tänne, mutta täällä oli useita kavereita, jotka tullaan näkemään Suomen mestaruusmitaliotteluissa Vaasassa, eli täällä oli, ja niistä kavereista oli vielä useampi tästä lähialueelta, Itä-Suomen alueelta, jotka on ehdotonta niin kuin kärkeä. Missä vaiheessa Herman Kare valmistelut on? Herman Kareeseen tehtiin viime vuonna niin vahva pohjatyö, että nyt ei ole kiirettä. Sponsorien ja mainostajien hankinta on nyt tämän hetken tärkein tavoite ja se on lähtenyt liikkeelle suhteellisen hyvin. Muut asiat on, että on sovittu avainhenkilöiden kanssa, jotka tulee sinne heidän roolistaan. Ja liiton kanssa ollaan käyty keskusteluja painiliiton roolista, mutta käytännön työ lähtee. Marraskuu on se varainhankinnan kiivainta aikaa ja marraskuun loppupuoli on sitten vielä kisajärjestelyihin viimeisiä sopimisia. Ja mainostus on tällä hetkellä tärkeä vaihe. No nyt vielä jotkut terveiset painiväylle. Painiväylle se on vaan terveiset, että näiden nuorten osalta, että menkää ne vaikeiden vuosien läpi, älkää luovuttako, älkää lopettako lajia liian äkkiä. 15-vuotiaana monella on helppo lopettaa, kun on jo monta vuosia, useita vuosia takana ja tuntuu, että tässäkö tämä on, mutta siinä se ei ole, vaan paras on edessä. Ja jos jaksatte 2-3 vuotta tehdä, niin olette todella hyviä, olette tehneet oikeita asioita oikeaan aikaan. Älkää liian helposti antako periksi. Sitten vielä muutama sana mainos Herman Kareesta. Herman Kareeseen otettiin pieni riski ja tehtiin rahapalkinnot sarjavoittajille, jolla yritetään houkutella entistä kovempia ulkomaalaisia tänne. Taloudellisesti tehtiin laskelma, että me pystytään se taloudellisesti se homma hoitamaan. Kisojen laatu on panostettu taas lisää viimevuotisesta, tehty parannuksia. Sinne on kova kisa tulossa, toivotaan kotimaista kärkeä. Sinne toivotaan ja uskotaan, että kotimainen kärki tulee. No ei muuta kuin kiitoksia taas kisoista ja hyvää syksyä ja onnea Herman Kareeseen. Kiitos.